Alo, Kaveri, mitä sinä olet? Keskusta. Okei, minä olen toissa. Mutta jos sinä haluat toissa tule, sinä mene ja mene kona. Sinä kona, pap. Ja kona suora. Sitten gradia kirjoita on siellä. Ja ruskea gradia koulu. Ruskea gradia koulu ja sinä tule konko. Sinä tule konkonko. Ei konkonko. Tindung. Se tulee tindung. Sitten sisällä minä kuuntele, jos tindung sinä tulet. Ei. Sinä ei karta. Karta sinä Google. Sinä karta Google Map kirjoita gradia keskusta hapana. Okei. En tiedä, mutta en muista. Kiitos.